No niin, nyt meidän päivän viimeisenä aiheena on lasten ja nuorten tietokirjat. Ja minä olen Patrikaisen Anne Kouvolan kaupungin kirjastosta. Olen pedagoginen informaatikko ja nyt kolmatta vuotta käyn näitä lasten ja nuorten tietokirjoja läpi. Ja meillä on tosiaan tuon meidän aineisto-osaston kanssa sellainen diili, että kaikki kirjat tulee uutena suoraan minun työpöydälleni. Ja niitä sitten pyrin käymään läpi. Eli jotain sieltä menee aina vähän ohi, kun osa kirjoista menee tuonne tietokirjoihin ja osa menee sitten tuonne kuvakirjoihin. Ja ne kuvakirjat saattaa minulta mennä sitten ohi, mutta onneksi niitä sitten toppien ja floppien kuvakirjaesittelyissä tulikin aika mainiosti esiin. Ja katsotaan vähän yleisesti viime vuodesta tietokirjojen osalta. Ei ollut mitään suuria yllätyksiä. Noin 100 lasten ja nuorten tietokirjaa siitä mun pöydän läpi kulki täällä kyytikirjastoissa tai Kouvolassa. Ja se ehkä yllätti, että ilmastonmuutos ja ympäristön suojelu, niin ne ei oikeastaan hirveästi näkynyt viime vuoden kirjoissa. Mutta tunnetaitokirjoja, niitä kyllä tuli edelleen. No, muutamia uusia helppolukuisia sarjoja tuli. Niitä esittelen tuossa vähän myöhemmin. Ja sitten mikä oli kiva asia oli, että siellä on muutamia kivoja kirjoja nuorille ja nuorille aikuisille. Et niitä on aina perinteisesti tullut aika vähän, mutta nyt on sellaisia yläkouluikäisille sopivia kirjoja, niin tuli muutamia. Mut lähdetään noista pienemmistä liikkeelle. Ja ensimmäisenä kirjana mulla on tuolla Laura Ertimon ja Sanna Pellikioonin pikkutietosarjaan tullut kolmas osa. Kiivetään puuhun, matkataan kasvien kyydissä. Ja tämä pikkutietosarja sopii noin 2-5-vuotiaille, eli leikki-ikäisille. Ja siinä seikkailee sellainen tutkijahahmo nimeltä Plop. Ja tässä kirjassa Plop tutustuu kasvien elämään, niiden lisääntymiseen ja ekosysteemiin. Ja nämä kirjat on kuvitettu sellaisilla kirkkailla pääväreillä, että niistä tulee mieleen ne vauvojen ensikuvat, mitä vauvoille yleensä näytetään. Et siinä on ehkä vähän ajateltu juuri näitä pienempiä lukijoita sitten. Ja kirjan tarkoitus on tarjota ajatuksen alkuja luku- ja juttutuokioille. Eli sopii siis pienten kanssa käytäväksi nämä kirjat. No, sitten toisena mulla on tämä Emily Bownen ja Laura Kouvanin Puiden kiehtova maailma. Ja tämäkin tosiaan sitten tutustuttaa puiden elämään. Kyseessä on luukkukirja, mutta asiaa tässä on kyllä yllättävän paljon. Menee siis helposti myös kouluikäisille. Eli vaikka kyseessä on luukkuja, niin silti vähän isommalle lukijalle sopii. Ja tämä on ehkä sellainen esimerkki sellaisista luukkukirjoista, mitä viime vuosina on tullut aika paljon. Eli sitä tietoa on siellä luukkujen takana rutkasti. Eli vähän enemmänkin lukeville halutaan sit tarjota sitä tietoa pienissä osissa ja kiinnostavalla tavalla. Eli luukut tuo niin kuin vähän sitä kiinnostavuutta. Ja tykkäsin tämän kirjan kuvituksesta. Katsotaan, oliko täällä, no nyt ei osu kohdalle se yksi aukeama, mutta hirveän tollainen hyvä, rauhallinen, mukava kuvitus, jonka on tehnyt vietnamilainen Watsa Pink. En tiedä, miten lausutaan hänen nimensä. Kirjan teossa on ollut mukana asiantuntija Oxfordin yliopiston luonnontieteen museosta, joten varmasti faktatkin siinä kohdillaan. No, sitten Janina Saarelta alkoi tällainen uusi koppakuoriaisesta kertova sarja. Siinä ilmestyi Kitisevä koppiskokous ja Pikkukoppis eksyy äidistään. Ja nämä taas on hyviä esimerkkejä tällaisesta
kuvakirjamaisesta tietokirjasta, jossa tieto on upotettu sinne tarinan sekaan. Ja näiden kirjojen lopussa on sellainen erillinen koppis-knoppis-osuus, missä sitten esitellään koppakuoriaisia vähän tarkemmin. Mutta kovin pitkälle yksityiskohtiin ei mennä, eli tämä tarina tässä on kyllä se pääosassa oleva. Ja näiden kirjojen tiedot on tarkistanut Helsingin yliopiston metsätieteen professori Kari Heljövaara, ja piirroskuvitus näissä on Anne Muhosen. Ja tällaisia kuvatietokirjoja ilmestyy yllättävän paljon, ja niistä ei aina olekaan ihan helppo sitten miettiä, että mikä niiden paikka olisi, olisiko se kuvakirjoissa vai tietokirjoissa, ja kummasta niiden kohderyhmä sitten ne paremmin löytää. Sitten mennään helppolukuisiin sarjoihin, uusiin sellaisiin. Tammi alkoi viime vuonna julkaista National Geographic Societyn tällaista Luen itse-sarjaa. Ja National Geographic on monille tuttu omasta TV-kanavasta ja sitten myös lehdestä, jota he julkaisee. Mutta tämä sarja on suunnattu tiedonhaluisille lapsille. Ja tässä sarjassa on kiva juttu se, että siinä on kolme eri tasoa. Taso yksi on lukemaan opetteleville, ja siinä tekstit on lyhyitä ja tavutettuja. Taso kaksi on sitten lukemaan oppineille, mutta siinä ne tekstit on tiiviitä ja selkeitä. Ja sitten tasolla kolme, ne on jo lauseen rakenteelta ja sanastoltaan vähän monipuolisempia ja on suunnattu sujuvasti lukeville. Ja aina toi taso löytyy tuosta kannesta, eli onko se ykköstä, kakkosta vai kolmosta. Kirjat on käännetty englannista, ja vähän osan kohdalla jäi miettimään sitä, että miten paljon se taso sitten, miten paljon tai kuinka hyvin se sopii sitten suomenkielisille lapsille. Varsinkin tuossa Ponit-kirjassa siellä oli aika monta ponirotua, jotka oli kyllä tavutettu, mutta tosi hankalia sanoja, joten ihan yksikseen lukevalle lapselle niin saattaa olla kyllä vähän sitten vaikeita lukea. Aikuisen kanssa tietysti menee sujuvammin. Mutta hyviä kirjoja, ainakin tuosta Muumiot-osasta tykkäsin itse tosi paljon. Siellä oli valokuvia ja sitten myös piirroskuvitusta. Ja sitten näissä on sellaisia pieniä tietolaatikoita, sanotaan sanasto, mutta laatikoissa selitetään aina termejä ja ilmiöitä. Kannattaa tutustua. No, sitten Minervalta alkoi ilmestyä tällainen uskomatonta luontokirjasarja. Ja tämä luottaa sitten huumoriin ja sarjakuvamaiseen kerrontaan. Eli täältä voin näyttää yhden esimerkin. Eli sarjakuvamainen kuva on pääosassa ja tieto tulee tuolla pienenä laatikkona uskomatonta. Eli ei hirvittävän tietopainoinen, enemmän tällainen helppo luettava. Eli voisin ehkä suositella sinne kirjavinkkauksiin helpoksi vaihtoehdoksi. Ja nyt tänä vuonna siellä ilmestyi kirjat krokotiileista, hämähäkeistä ja leijonista. Ja sitten suomalainen tietopalat-sarja on siis lukupalojen sisarussarja. Siinä ilmestyi vuonna 2021 neljä kirjaa ja sitten viime vuonna sitten sarja täydentyi viidellä kirjalla. Ja tietopalathan on kotimaista tuotantoa ja kirjailijat on tuttuja jo ennestään muista kirjoista sekä tieto- että kaunokirjallisuuden puolelta. Ja aiheet vaihtelee laidasta laitaan. Se, mikä tässä on vähän ikävää näiden kohdalla, on se, että ne hajaantuu sinne tietokirjaluokkiin. Ja mietinkin, että onkohan joissain kirjastoissa näitä laitettu esimerkiksi sinne helppolukusten hyllyyn. Meillä ne on siellä tietokirjojen joukossa. Ja ehkä niitä olisi jostain muualta helpompi löytää, en tiedä. Joo. Sitten mennään tunnetaitoihin. Ja tunnetaidoista ilmestyi pari luukkukirjaa vanhoista tutuista sarjoista.
Eli Fiksut faktat-sarjassa ilmestyy Katie Danesin kirjoittama ja Chris Pymin kuvittama Miksi jakaminen on reilua. Jakamisesta kerrotaan tässä kirjassa erittäin monipuolisesti. Miksi jakaminen on tärkeää? Pitääkö kaikki jakaa? Ja miksi toisilla on enemmän? Luukut auttaa, jos jakaminen tuntuu joskus hankalalta. Ja neuvoo myös, milloin jakamisen kanssa kannattaa olla tarkkana. Ja näissä Fiksut faktat-kirjoissa olen tykännyt tästä kuvituksesta, se on hirveän sympaattinen. Sitten Kysyjä kurkista -sarjassa kurkistetaan nytten tunteisiin. Ja tämäkin on tosiaan luukkukirja ja sopii hyvin paitsi aikuisen kanssa luettavaksi, niin myös mun mielestä alakoululaisen itse tutkittavaksi. Eli tässä on toinen esimerkki luukkukirjasta, missä sitä tietoa on sitten jo siellä luukkujen takana vähän enemmän. No sitten tunnetaitoja lisää. Felicity Brooksin Monen sortin -sarjassa ilmestyi Monen sortin moninaisuus. Siitä en nyt puhu sen enempää, mutta muistakaa se, kun sellaiselle kirjalle on tarvetta. Ja sitten Monen sortin murheet ja pelot. Ja tämä murheet ja pelot auttaa tunnistamaan murheen ja pelon tuntemuksia kehossa ja tarjoaa keinoja niiden helpottamiseen ihan hengitysharjoituksista sitten kaikenlaiseen erilaiseen tekemiseen, millä näitä tunteita voi sitten lievittää. Ja tämän kirjan lopussa on 4 sivun osuus aikuiselle siitä, että miten näitä ahdistavia tunteita voi lapsen kanssa käsitellä ja miten auttaa lasta sitten niiden tunteiden kanssa. Ja minusta tämä on ihan varteen otettava kirja tarjottavaksi pelkojen käsittelyyn päiväkoti-ikäisestä tuonne alakoulun alkuluokille. Ja sitten yksi kiva yllätys oli tämä Katharina Crossman Henselin Minusta tuntuu. Kirja kikatuksesta, kiukusta, itkusta ja ilosta. Tämä kirja lähestyy tunteita vähän kuvakirjamaisemmin, eli tarinallisemmin. Tässä pieni punahameinen tyttö, jota ei erikseen nimetä, hän kohtaa tunteita surusta raivohepuliin ja pelosta rakkauteen ja pohtii, että mistä ne tunteet johtuvat. Tykkäsin tästä kirjan kuvituksesta ja uskon, että tässä on myös aika paljon sellaista aikuista puhuttelevaa ja huvittavaakin asiaa. Täältä esimerkiksi voin näyttää tässä äidin raivohepuli -kohdan. Oli erittäin osuva mielestäni, en tiedä tunnistaako kukaan muukaan. Eli tässä äidin raivossa ensimmäinen vaihe on ironia. Äiti sanoo, että onpa täällä siistiä ja kaunista, suorastaan hypin riemusta. Toinen vaihe on iäisyysmonologi, jossa puhutaan itse jatkuvasti. Uskomatonta. Tämä ei ole mikään hotelli. Minunkin pitää ehtiä tehdä töitä. Ja niin edelleen. Ja kolmas vaihe on se räjähdys. Sitten. Joo, suosittelen etenkin lapsen kanssa yhdessä luettavaksi tätä kirjaa. Noin. Sitten tuli uusia sarjoja. Myllylahdelta alkoi riemastuttava matkaopassarja Pallohaltuun. Ja tämä on suunnattu lapsille ja huumorintajuisille aikuisille. Eli näissä Petri Pirkolan kirjoittamissa matkaoppaissa, näissä 2 ekassa osassa, niin siinä Pedro Paella tutustuttaa meidät Espanjaan ja sitten Patricia Patonki, hänen kanssaan pääsemme Ranskaan. Kirjasta löytyy paitsi lapsia ja lapsiperheitä kiinnostavia matkatärppejä, myös nippelitietoa kyseistä maasta ja muun muassa reseptejä. Ja lopussa on myöskin tehtäviä, joita voisit tehdä vaikka lentokoneessa matkalla sinne maahan. Riemukas kuvitus on Jaakko Seppälän käsialaa. Ja nämä on suunnattu 8-13-vuotiaille, eli alakouluun menee varmaan ihan hyvin sinne, mutta suosittelisin myös aikuisille, jotka miettii, että minne lasten kanssa sitten voisi matkustaa. No sitten, Todelliset taitajat.
on toinen National Geographicin tietokirjasarja, joka on sit suunnattu jo vähän enemmän lukeville. Ja tässä mennäänkin sitten jo syvemmälle tietoon kuin siinä luen itse sarjassa. Ja ensimmäisenä tässä sarjassa ilmestyi Jalkapallo, jonka on kirjoittanut Erik Zweig, ja se tuntuu kyllä ihan pätevältä futiskirjalta. Siinä puhutaan ensin säännöistä, sitten pelin juurista ja sitten vielä nykyfutiksesta tilastoineen. Ja kirjassa on mukana myös erotuomari Mark Geiger, en tiedä miten lausutaan hänen sukunimensä. Jos joku tietää ja seuraa jalkapalloa, niin on ehkä törmännyt kyseiseen erotuomariin. Ja hän kommentoi näitä käsiteltyjä asioita aina omassa infolaatikossaan. Ja sitten nostin vielä uutuussarjoihin nuppukirjat. Eli Lotta Lahden kirjoittama ja Kaisa Parenin kuvittama nuppusarja alkoi tällä Mitä leivotaan -nuppukirjalla. Ja tämä kirja on tarinallinen reseptikirja, jossa nuppu harjoittelee uusia taitoja keittiössä ja sitten oppii samalla myös tunteista ja ihmissuhteista. Kirja kertoo tällaista arkista tarinaa nupusta, joka leipoo äitinsä kanssa. Ja sitten sinne tarinan väliin on sijoitettu tiesitkö -laatikoita ja sitten nupun leipomien herkkujen reseptejä. Ja näiden reseptien yhteyteen on aina kuvallisesti sitten selitetty kaikki työvaiheet ja välineet ja aineet, mitä niissä tarvitaan. Tämä Lotta Lahti on toimintaterapeutti ja ruokakirjailija, ja tulevissa kirjoissa nuppu harjoittelee esimerkiksi tunnistamaan sieniä, kierrättämään ja hoitamaan kasvimaata. Eli tällaista yhteiseen tekemiseen soveltuvia kirjoja. Ja lisää on tosiaan tulossa. No sitten mennään rakennelmiin. Eli viime vuonna eläinkirjoissa, mikä sieltä yksi nousi esiin, niin siellä ihmeteltiin kaikenlaisia rakennelmia. Ja Aurinkokustannukselta on ilmestynyt tätä samaa sarjaa, Emilia Tjubakin luontokirjoja, joista olen tykännyt aikaisempinakin vuosina. Ja nyt ilmestyi tosiaan tämä Ällistyttäviä rakennelmia luonnossa. Ja näissä parasta mun mielestä on tämä kuvitus. Täältä otin nytten sitten esimerkiksi aukeaman, jossa on eläimiä, joiden kotina on suojaväritys. Ja siellä on mitä mielikuvituksellisimpia rakennelmia sitten nämä pienet eläimet rakentaneet ympärilleen. Ja tosiaan kirja esittelee erilaisia pesiä, koloja ja rakennelmia, joissa eläimet asuvat ja minne he suojautuvat. Ja tieto tulee siellä sitten kuvien yhteydessä tuollaisissa laatikoissa. Ja lopussa on myös mielenkiintoinen aukeama rakennuksista, joissa ihmiset ovat ottaneet inspiraatiota eläinmaailmasta. Ja sitten samaa aihetta käsittelee Christiane Dorionin Eläinten rakennelmat. Siinä tutustutaan vähän tarkemmin jo luonnon luomuksiin ja eläinten ja kasvien ominaisuuksiin, ja niitä myös verrataan sitten ihmisten rakennelmiin. Ja ihmisillä onkin paljon opittavaa eläimiltä, esimerkiksi energiatehokkaassa rakentamisessa. Mielenkiintoinen kirja, josta löytyy paljon tutkittavaa. Sitten mennään ihmisten rakennelmiin. Pasi Lönniltä on aiemmin ilmestynyt tietokirjat poliisiasemasta ja paloasemasta, ja nyt on sitten rakennustyömaan vuoro. Tässä kirjassa rakennetaan kerrostaloa, ja taloon muuttava perhe seuraa tätä rakennusprosessia alusta loppuun. Ihan mielenkiintoinen kyllä oman kodin rakennusprojekti siinä on, ja koneista ja työkaluista ja rakentamisesta kiinnostuneille oikein oiva kuvakirjamainen opus. No, sitten Salla Savolainen. Viime vuonna tai edellisenä vuonna tuli asfalttia, nyt on sitten betonia. Ja tässä mennään sitten tuttuun tapaan huimasti syvemmälle yksityiskohtiin. Ja tässäkin kirjassa pääosassa on Koistinen ja hänen pikikoiransa, ja he menevät nyt sitten tutustumaan betonin tekoon tuonne betoniasemalle, ja siellä sitten on kaikenlaisia koneita, joita sitten
saa lukija ihmetellä ja tutkia. Ja paljon tutkittavaa on tosiaan jokaisella aukeamalla. Aikuiselta vaatii sitten jo vähän kärsivällisyyttä lukea jokainen pieni nippelitieto sieltä koneiden yhteydessä, mutta varmasti saa aikaa kulumaan tämän kirjan kanssa. Mukavia ja laadukkaita kotimaisia kirjoja molemmat. Voin suositella niitä. Sitten mennään keksintöihin. Samalta tekijältä kuin aiemman ryhmän eläinten rakennelmat ilmestyy myös eläinten keksinnöt. Ja se esittelee eläinten taitoja ja ominaisuuksia, joita sitten vastaavasti verrataan ihmisten keksintöihin. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen tapa tutustua eläinmaailmaan vähän eri tavalla. No sitten yksi mun tämän vuoden suosikeista oli tämä 100 kiehtovaa keksintöä. Ja se, mikä teki tästä mun suosikin, oli se, että kun kaikki kuvakirjat ja tietokirjat tuntuu nykyään olevan täynnä pientä tekstiä joka puolella ja aika selleen vähän levotontakin, niin tässä on isot selkeät kuvat ja pieni teksti hyvin tuolla alareunassa. Eli 3/4 on kuvaa ja 1/4 tekstiä sivusta ja hirveän rauhallinen ja harmoninen kirja ja ihanat jotenkin tuollaiset selkeät kuvat. Niin tämä oli erittäin piristävä poikkeus tässä näissä kuvakirjoissa. Ja tosiaan esittelee 100 kiehtovaa keksintöä ihan postit-lapuista sukellusveneisiin. No sitten vielä yksi keksintökirja, Pinja Meretojan Aikamatka, miten telefonista tuli älykäs. Tässä kirjassa äiti ja poika menevät vanhan tavaran liikkeeseen ja siellä he sitten näkevät monenlaista vempelettä, jotka sitten antavat syyn tutustua muun muassa sähkön, valokuvauksen, puhelimen, tietokoneen ja pelikoneiden historiaan. Eli tässä kirjassa keksintöjen määrä on rajattu, mutta tietoa niistä tulee sitten vastaavasti enemmän kuin tuossa 100 kiehtovaa keksintöä kirjassa. Ja tämän kirjan teossa on käytetty useita lähteitä ja uskon, että nämä keksinnöt kyllä sitten herättää varmasti juttua eri sukupolvien välillä. Kannattaa siis tutustua. Noin, sitten mennään harrastuksiin. Ja sieltä poimin tällaiset kirjat. Eli Mika Wikströmiltä on aiemmin ilmestynyt kirjat Teemu Pukista ja Mörkö Markosta. Ja nyt on sitten naisjalkapalloilijan vuoro. Ja Linda Sällström on tehnyt uraa Ruotsissa ja Ranskassa ja pelannut myös Suomen maajoukkueessa. Ja tämä Linda kertoo hänen futistaipaleestaan ja elämästään. Tosi hyvä, että naisurheilijoistakin tehdään kirjoja. Niitä vähemmän on tullut lapsille ja nuorille. Arto Nyyssösen kuvitus on jälleen omanlaisensa. No sitten poimin tuolta, tämä on meillä kuvakirjoissa, varmaan suurimmalla osalla myös muista kirjastoissa, eli Tanssitaan balettia. Balettista ei ole hirveästi nyt viime vuosina ilmestynyt mitään tietokirjoja, ja tämä on sellainen tarinallinen tietokirja. Kirjassa Inka-Lilja ja Petrus ovat menossa ensimmäiselle balettitunnille, ja tutuksi tulevat niin baletin perusasennot kuin asusteetkin. Ja lopussa kerrotaan vielä vähän baletin historiasta. Kirjan tekijöistä Suvi Pohjonen on baletin opettaja ja Maami Snellman on kirjoittanut useita lasten ja nuorten kirjoja. Ja voin kyllä hyvin suositella tätä uutta harrastusta harkitsevalle ja jo balettia harrastaville. Ja sitten nostin vielä tällaisen kirjan esille kuin Ravataan yhdessä. Se kertoo sellaisesta lajista, josta en ollut kyllä kuullutkaan, eli monte, eli raviratsastus. Ja se on laji, jossa ratsastetaan kilpaa pelkästään ravia, eli ei laukata. En tiedä hevosurheilusta kauheasti mitään. Tämä opas sanoo olevansa Suomen ensimmäinen monte-kirja, ja se soveltuu sekä itse opiskeluun että esimerkiksi hevoskerhojen ohjaajille. Ja
Kirjassa käydään läpi kyllä myös perushevostaitoja, joten voi suositella kaikille hevosharrastajille tai hevosista tykkääville. Mutta katsoin, että tällaisia Monte-kisoja on ollut ainakin Lahdessa ja Kouvolassa ja Lappeenrannassa, joten luulen, että kaikki, missä on ravirata, niin sieltä saattaisi löytyä kohderyhmään tälle kirjalle. Ja nämä kirjoittajat on Monte-harrastajia, ja kirjassa on valokuvien lisäksi yläkouluikäisen kuvataideharrastajan Iines Jokelaisen mangatyylistä kuvitusta. Noin. Sitten mennään vähän muuhun puuhaan. Maan vyörymä maitopurkissa sää- ja ilmastokokeita koko perheelle oli kyllä positiivinen yllätys. Tässä on 52 helppoa ja helpohkoa kokeilua ja puuhaa, jotka voi toteuttaa kotona tai päiväkodissa tai koulussa. Ja nämä kokeet on esitetty selkeästi ja mielenkiintoisesti, joten niistä oikeasti tulee sellainen tunne, että ne voisikin tehdä. Monesti näissä kirjoissa on, että kun vilkaisee sitä, en mä jaksa. Ei, kukaan ei tämmöisiä jaksa ruveta puuhaamaan. Mutta hyvin pienellä vaivalla niin nämä pystyy toteuttamaan. Jokaisen kokeen yhteydessä on tietoperustalaatikko, joka antaa ymmärrettävän selityksen sille ilmiölle, mikä sen kokeen aikana sitten tapahtuu. Kirjoittaja on Jim Noonan. Hän on Dr. Figi, joka on tehnyt samoja kokeita Martha Stewart Showssa. En tiedä, näkyykö Suomessa, onko näkynyt sellainen. Mutta jos olette jossain katsellut, niin siellä olette ehkä nähnyt näitä. Mutta tykkäsin tosiaan näistä kokeista, että ne on oikeasti sellaisia, että itsekin jaksaisi alkaa lasten kanssa kokeilemaan. No sitten tuli The Koru-kirja. Ja se on sitten näpertelijöille. Alva Andersson on 10-vuotias. Ja hänen äitinsä Virpi Mikkonen, molemmat harrastavat korujen tekoa ja somettavat aiheesta TikTokissa ja Instagramissa. Ja tässä kirjassa on yli 50 inspiroivaa koruohjetta koululaisille, teineille ja aikuisellekin siinä luvataan. Aika helppoja ne näytti olevan, mitä sellaisin itsekin olisin ehkä pystynyt tekemään, vaikka en ole mikään kädentaitaja. Ja mukana on ajankohtaisia siemenhelmikoruja ja polymeeriheisikoruja. Jos ette tienneet, että ne on ajankohtaisia, niin nyt tiedätte. Mutta löytää varmasti yleisönsä tämä kirja. Katsoin, että meilläkin siihen oli varauksia jo ennen kuin se oli tullut lainattavaksi. Sitten vielä yhtenä kirjana tästä ryhmästä on Kukkumuu. Ja tämä on tankotanssin nelinkertaisen maailmanmestarin Oona Kivelän kirja, jolla hän haluaa kannustaa lapsia liikkumaan. Ja kirjassa on joka päivälle erilainen seikkailullinen liikuntatuokio, jonka yhteyteen on piirretty hikimittari, joka näyttää, että kuinka hikistä hommaa se on. Ja tämä on kirjoitettu suoraan lapselle, nämä teksti, mutta uskoisin, että aika moni kaipaa näiden toteuttamisessa sit aikuisen ohjausta vielä. Mutta helppoja nämä liikkeet on, eikä tarvita mitään ihmeellistä. Ja joka päivälle on tosiaan tällainen erilainen jumppatuokio. Noin. Sitten siirrytään maaseudulle. Visa Vilkunan lasten ja nuorten metsäkirja on täsmäkirja tuleville metsänomistajille. Siinä käydään läpi metsän hakkuut, istuttaminen ja taimikon hoito, ja muutama sana sanotaan myös metsän virkistyskäytöstä. Näkökulma tässä on siis metsän niin sanotussa hyötykäytössä, ei sen suojelussa. Ja kirja oikeastaan esitteleekin sen, että miten metsiä ja puuta Suomessa tällä hetkellä kaadetaan ja hyödynnetään. Mutta pienet konefanit löytää tästä varmasti myös paljon katsottavaa, kun siellä on metsäkoneita ja kaikenlaista muuta. No sitten Marjatta Rohilan maitotilan meininkiä kirjassa. Siinä tutustutaan lehmiin, maitotilan arkeen ja kurkistetaan myös meijeriin, jätskitehtaalle ja juustolaan. Ja lopuksi tutustutaan myös Kokemäellä sijaitsemaan koulutilaan ja kysytään, että kiinnostaako lukijaa eläintenhoitajan ammatti. Monet valokuvat tekee maatilan työt ja maidon matkan jäätelöksi tutuksi.
No sitten Maija-Liisa Erkkolan ja Riikka Pajulahden Kestokamut järkieväiden jäljillä kirjassa kesäleiriläiset suuntaavat Katajamäen tilalle, jossa tutustutaan muun muassa maapallon kannalta kestäviin eväisiin, kierrätykseen ja ruokahävikkiin. Ja tässä Kestokamut-kirjassa se tieto tulee siellä ihan tarinan sisässä, eli ei ole mitään erillisiä tietolaatikoita. Lopussa vaan on pieni tiivistys niistä asioista, mitä on käyty. Et ehkä tämä on enemmän sellainen, pyritään ehkä tämmöiseen vaivihkaiseen asennekasvatukseen tarinan ohella kuin raa'an faktan tarjoiluun tässä kirjassa. Ja kirjoittajasta sen verran, että Erkkola on ravitsemustieteen professori ja Pajulahti ravitsemustieteen tutkija Helsingin yliopistossa. Sitten mennään vähän historiaan. Adam Kayltä ilmestyi viime vuonna edellisvuonna Kane Anatomia ja nyt jatkoa seurasi Kane poppakonsteilla. Ja tässä kirjassa pureudutaan lääketieteen historiaan ällösti ja huvittavasti melkein 400 sivun verran, eli paksu kirja. Ja huumoria tosiaan sisältää. Uskoisin, että vetoaa varmaan sellaiseen 10-vuotiaasta ylöspäin, mutta luettavaa on tosiaan aika paljon. Menisi kyllä vinkkausvaihtoehtona paljon lukeville ja huumorista tykkääville alakouluikäiselle. Joo, ei siitä sen enempää. No sitten Helsingin kaupunginmuseon laatima tietokirja Tarinoita ratikoista tuo ratikkamuseon lapsille ihan sitten kirjan muodossa. Tässä kirjassa on 6 eri tarinaa eri aikakausilta kuvitettuna piirroskuvituksella. Ja näiden tarinoiden välissä on aina aukeama ratikkafaktaa ja siellä on sitten valokuvia historiasta nykypäivää. Ja mukana on aina myös lasten esittämä kysymys ja siihen vastaus. Mun mielestä oli tosi kiva kirja ratikoista. Kannattaa lukea ainakin ennen kuin on lähdössä Helsinkiin tai Tampereelle ja ratikan kyytiin. Ja sitten vielä yksi historiaan pureutuva kirja, eli Yuval Noah Hararin Pysäyttämätön ihminen. Harariltahan ilmestyi muutamia vuosia sitten Sapiens, ihmisen lyhyt historia, joka oli jonkinlainen hitti aikuisten puolella. Ja nytten Harari kirjoittaa sitten myös lapsille. Pysäyttämätön ihminen, kuinka valloitimme maailman, on ensimmäinen osa sarjassa, jonka tarkoituksena on kertoa lapsille historiasta, mutta myös vapauttaa heidät historian taakasta. Eli Hararin mukaan vain tällä tavoin asiat voi maailmassa muuttua ja kehittyä parempaan suuntaan, kun lapset pystyvät ajattelemaan eri tavalla kuin vanhempansa. Eli eivät toista samoja vanhoja kaavoja, vaan oppivat kyseenalaistamaan ja sitten ajattelemaan itse. No, spoiler alert, miten me sitten onnistuimme valloittamaan maailman, me ihmiset, no, tarinoiden avulla. Erittäin mielenkiintoinen kirja. Voin suositella sekä alakoulun ylemmille luokille että yläkouluunkin ja ajattelinkin kokeilla, että miten se seiskoille menisi. Ja itsekin opin uutta, kun luin tätä kirjaa. Voin suositella. No sitten mennään vähän herkullisiin faktoihin. Becky Davisin Miten kirja syntyy on aiheensa puolesta niin poikkeuksellinen, että se ansaitsi paikkaansa tämän vuoden esittelyssä. Tämä kuvakirjamainen kirja kertoo kirjan syntytarinan aina siitä saakka, kun kirjailija saa loistoidean ja sitten se kirja tehdään ja sitten se markkinoidaan. Sopii ainakin kirjosta kiinnostuneille ja kirjailijan urasta haaveileville. Sitten Katja Parkumin ja Jenny Lukanderin Muurahaisten ennätyskirja. No, tämä oli Finlandia-ehdokkaana ja se lähestyy muurahaisfaktaa ennätysten kautta. Tykkäsin tuosta Lukanderin kuvituksesta ja kirja tarjoaa tosiaan lyhyitä faktoja. Niitä on kiva lukea. Tietoa on tarjolla maltilla ja kuvitukseen on lisätty vähän sellaisia hauskoja sarjakuvamaisia puhekuplia, joten silleen kevyehkö kirja. Ja sitten yksi mun suosikki oli tämä
Joelle Jolivetin Ihmisen sisällä. Suuri ja upea läppäkirja. Täältä näytän, ai että. Tämä oli jotenkin kanssa sellainen erilainen ja poikkeus. Niin näitä oli niin kiva. Täällä kuule käydään, kurkistetaan ihmisen sisälle oikein kunnolla. Läppä läpältä päästään kerros kerrokselta katsomaan, mitä siellä on. Kirjastokäytössä tietysti vähän riski. En tiedä, kuinka kauan kestää, mutta luetaan niin kauan kuin kestää. Ja sitten mennään vähän valloittavaan fiktioon. Johan Egerkransilta on ilmestynyt viime vuosina dinosauruskirjoja lapsille, ja nyt häneltä on suomennettu myös kirja lohikäärmeistä. Ja tämä esittelee Liudan legendaarisia lohikäärmeitä, osasta en kyllä ollut kuullutkaan. Eli paksu teos, paljon erilaisia tarulohikäärmeitä. Kirja on kuvitettu Egerkransin omilla, tosi komeilla piirroksilla, ja tätä on sijoitettu sekä lasten että aikuisten osastolle kirjastoissa. Ja vähän sitä voi miettiä, että kumpaan se sitten kuuluu ja kummasta se sitten lukijansa löytää. No sitten tämä Tarujen valtakunnat, löytöretki kadonneisiin kaupunkeihin. Tämä on karttakirja, joka vie paikkoihin, jotka on ehkä olleet olemassa tai sitten ei. Mukana on niin Atlantis kuin esimerkiksi Hybrasilin saari, jonka uskottiin sijaitsevan Irlannin rannikolla ja joka piirrettiin karttoihin aina vuodesta 1330 vuoteen 1865 saakka. Eli sen uskottiin olevan ja luultiin olevan oikein tosissaan. Kirja kertoo, missä kukin näistä tarunomaista paikoista, missä niiden uskottiin sijaitsevan, miten niitä on vuosien saatossa etsitty ja mistä nämä tarinat on ehkä saaneet alkunsa. Tosi mielikuvitusta kutkutteleva kirja, kannattaa tutustua. Sitten vilkaistaan vähän erikoisia. No, ensimmäisenä minulla on täällä Merja Kosken Ruualla saa leikkiä. Tätä ei ihan joka kirjastossa tainnut ollakaan ja hyvin vähän niitä on tilattu, mutta nostin tämän esiin sen takia, että tässä on todella nähty vaivaa tämän kirjan teossa. Täällä on virkattuja hahmoja, jotka on sitten otettu kuvaan, ja sitten erilaisia ruoka-asetelmia, ne on aseteltu tänne. Eli tosi paljon tässä kuvituksessa on nähty vaivaa. Näytän sinne katsomoon ja kameralle, noin. Ja tosiaan tämä kertoo karkkeja ja herkkuja rakastavasta Jännis Jästipäästä, joka oppii tykkäämään kasviksista. Lopussa on myös reseptejä. No sitten Maija Raitasen Darwinin vanavedessä maailman ympäri. Matkalla maailman ympäri tutustutaan eläimiin, joiden avustuksella Charles Darwin teki päätelmänsä lajien kehityksestä. Samalla tutustutaan Darwinin matkoihin ja luonnon historiaan yleensä. Ja sitten otin tänne joukkoon myös Jukka Laajarinteen Mansikkamysteerin, tarina tiedon etsimisestä. Nostin sen mukaan, vaikka se onkin kaikilla järjestänsä siellä kuvakirjoissa. No, sen takia, koska Jukka Laajarinne sai viime vuonna tietopöllöpalkinnon, joka myönnetään tietokirjailijalle, joka on julkaissut ansiokkaasti lapsille ja nuorille tarkoitettuja tietoteoksia. Ja tämä Mansikkamysteeri on kolmas osa luonnon ihmeellisyyttä käsittelevässä sarjassa, ja siinä on aiheena tieteellinen tutkimus ja tiedon luotettavuus. Eli aika heviä kamaa sinne kuvakirjoihin. Kirjasarjaa on ideoitu yhdessä Helsingin yliopiston tiedekasvatuksen asiantuntijoiden kanssa. Ja sitten nostin vielä tämän Kylmän seikkailun. Kylmä seikkailu kertoo Pentin 500 kilometrin pituisesta arktisesta hiihtoretkestä Pohjois-Grönlannista Kanadaan. Retkestä, joka päättyi melkein
todella ikävästi, ei onneksi sitten päättynyt ikävästi. Pentti Kronqvist perusti myöhemmin Arktisen museon Pietarsaareen, ja tämä on tosiaan tuon Nanookin julkaisu. Ja kirjan tarina on siis tosi tarina vuodelta 1976, ja sopii vaihtoehdoksi seikkailua ja tosi tarinoita kaipaaville lukijoille, eli vaikka ihan kirjavinkkauksiinkin. Ja sitten selkotietokirjoja ilmestyi tosi vähän, mutta onneksi sentään yksi dinosauruksista. Eli dinosaurusten aika selkokielellä sisältää paljon kuvitusta, karttoja ja aikajanoja, joten muistakaa se vaihtoehtona. Enemmänkin näitä saisi tulla. Sitten mennään nuoriin. Tokkerin käsikirja. Siitä löytyy kaikki, mitä aloitteleva TikTok-videoiden tekijä, eli Tokkeri, tarvitsee. Eli kirja lupaa neuvoa, miten kuvata ja leikata videot paremmin ja miten TikTokin algoritmi poimii sitten juuri sen sinun videosi sieltä esille. Ja olennaisena osana tässä kirjassa on videot. Siellä sivuilla on, tai itse asiassa lukijaa pyydetään lataamaan Otso-sovellus, jolla pääsee katsomaan sit kirjan sivuihin liittyviä videoita. Ja tekijä Jakob Rissanen on someyrittäjä, jolla on suosittu kanava TikTokissa. Eli hyvä, että näitä lyhyitä someaiheisia tietokirjoja tulee, niitä on yleensä hyvä kaupata sitten nuorille. No sitten Roni Päkiltä ilmestyi Matkani somen huipulle. Se onkin sitten jo paksumpi kirja, noin 300 sivua. Ja se on laputettu elämänkertoihin, vaikka Roni itse ei kirjaa sellaisena pidä. Ja enemmänkin se on sellainen matkakertomus siellä somen maailmassa. Kirja koostuu muistelmista, päiväkirjamerkinnöistä, WhatsApp-viesteistä, YouTube-kommenteista, videolainauksista, haastatteluista. Eli siellä on hyvin monenlaista kerrontaa. Ja sitten siitä kyllä tunnistaa myös sen Ronin YouTube-tyylin. Eli aika sellaista virkistävää luettavaa, jos näistä Ronin videoista tykkää. Eli tätä voi kyllä suositella monenikäisille lukijalle ja varmasti menee myös kaupaksi vinkkauksissa. No sitten Aino-Mari Tuurin Puhelimen pomoksi, ota digimaailma haltuun. Kirja selittää, miksi puhelin koukuttaa ja antaa pieniä, mutta tehokkaita vinkkejä siihen, että mitä kannattaa tehdä, että saa puhelimen paremmin haltuunsa. Eli siihen, että ei laite määrää, mitä ihminen tekee, vaan ihminen itse määrää, mitä laite tekee ja milloin. Hyödyllinen kirja, varmasti sellainen, jonka me toivottaisiin, että kaikki nuoret lukisivat, ja ehkä vähän sitten kuitenkin vaikea kaupattava niille nuorille itselleen, mutta hyödyllinen kirja myös meille aikuisille. Ja sitten mainintana vielä, että somejulkiksista Zone VD:ltä ilmestyi toinen kirja, ja sitten tubettaja kaksikko Elina ja Sofialta ties monesko kirja Uskalla loistaa, jossa pureudutaan tällä kertaa esiintymiseen. Jatketaan nuorilla. Tyttökirja Opas mieleen ja kehoon opastaa tyttöjä murrosikään, kuukautisiin, tunteisiin ja rakkauteen ja rajoihin liittyvissä asioissa ja tekee sen kyllä kieltämättä hyvin. Kirjoittajat Nina Brockman ja Ellen Stöcke-Dahl ovat lääkäreitä ja Norjassa kirja on ollut tosi suosittu ja saanut myös palkintoja. Tykkäsin kyllä itsekin, eli kannattaa suositella, jos murrosiästä kaivataan kirjoja. Sitten yksi tosi hyvä uutuus viime vuodelta oli konstaapeli Daniel tässä moro. Eli konstaapeli Daniel on Itä-Suomen poliisilaitoksen nettipoliisi, ja häneen voi törmätä esimerkiksi TikTokissa, jossa hän valistaa rikoksiin liittyvissä asioissa. Ja nyt häneltä on tosiaan ilmestynyt kirja, jossa kerrotaan rikoksista ja rangaistuksista ja sit siitä, että miten ne voi välttää ja miksi ne kannattaa välttää. Mukana on esimerkkitarinoita, esimerkiksi kaveriporukoiden päähänpistoista, bilekämmeistä, nettikäyttäytymisestä ja mopon virittämisestä. Ja
kirjassa jutut esitetään lyhyesti, helposti ja ymmärrettävästi ja mitään lakitekstiä sieltä ei löydy. Ja lopussa on myös muutama keissi, jossa pääsee itse miettimään, että miten ne jutut ratkeaa. Ja ihan varmasti menee vinkkauksissa sitten yläkouluikäisille ja myös ehkä sinne vitoskutosille. No sitten, nuoren antirassistin käsikirja. Kirjoittaja Tinashe Williamson sanoo, että enää ei riitä se, että ei ole rasisti, vaan kaikkien pitäisi olla antirasisteja. Eli tämän kirjan tarkoituksena on opettaa nuoret tunnistamaan rasismi ja myös puuttumaan siihen. Ja kirjassa on 8 esimerkki nuorta, jotka käy keskustelua Tinashen kanssa ja samalla nostetaan esiin puheenaiheita, joihin voisi tarttua omassa elämässään. Ja esimerkkitarinoiden jälkeen kysytään aina, että mitä sinä olisit tehnyt. Lyhyt, värikäs kirja tärkeästä aiheesta. Ja sitten vielä nuorisolle kolmas tie. Sisarusten Saladoja Faiza Ghasemin kirjoittama kirja Suuria unelmia, tarinoita suomalaisista, jotka muuttavat maailmaa, sisältää 20 erilaista uratarinaa ihmisistä, jotka on toteuttaneet unelmiaan. Ja vähemmistöön kuuluvien täytyy usein toimia edelläkävijöinä, ja nämä tarinat voi toimia esimerkkeinä ja inspiraationa erilaisista etnisistä taustoista tuleville nuorille. Mukana on tarinat muun muassa kirjailija Farah Nuralta sekä koripalloilija Sean Huffilta. Ja sitten sun vuoro, löydä oma äänesi, on kirjoituspäiväkirja ja kirjoitusopas nuorille. Ja sen on kirjoittanut Angie Thomas, joka on tullut tutuksi Viha, jonka kylvät ja mun vuorokirjoista, eli romskuista. Ja tässä oppaassa on myös lyhyitä lainauksia näistä kirjoista. Eli vaikuttaa oikein oivalta kirjoittamista harrastaville tämä. Ja sitten vielä Netflix-sarja Sex Education. Siitä tuli nuorille aikuisille kirjasarjan aloittava romsku ja sitten siinä kylkiäisenä myöskin Sex Education opas seksiin ja elämään. Ja tämä opas on höystetty huumorilla sekä kuvilla ja lainauksilla TV-sarjasta. Et faktat siellä varmasti on paikallaan, mutta tosiaan sellainen kevyempi lähestymistapa näihin aiheisiin. Ja sitten vilkaistaan vielä nopsaan, menee vähän yliajalle varmaan, mutta aikuisille. Eli Idealipas-sarja alkoi edellisvuonna ja siihen se täydentyy nyt kevät ja kesä osilla. Eli tämä Idealipas on suunnattu varhaiskasvatuksen ammattilaisille ja se on sellainen työkalupakki, joka sisältää vuoden aikaan sopivia toimintaideoita, askarteluohjeita, leikkejä ja reseptejä. Ja matemaattisen ajattelun harjoitteluun ja ilmiöihin tutustumiseen, niin niihin on omat osionsa. Ja tätä voi mun mielestä hyödyntää tosi hyvin myös alakoulussa ja miksei ihan kotonakin, jos on innostunut puuhaamaan kaikenlaista. Sitten Taika-aurinko, piirretään satuja iholle. Sisältää lyhyitä tarinoita ja ohjeet siihen, että miten aikuinen voi piirtää sadun sitten lapsen iholle. Ja edellisvuonna ilmestyi Hattaratuuli samoilta tekijöiltä, muistakaa sekin. Sitten Pirjo Suvilehdon Pikkuponia tunteet sisältää 14-sivuisen kuvitetun tarinan pikkuponista, joka suunnittelee pitävänsä syntymäpäiväkutsut. Ja sitten siellä on erilaisia tunnekortteja. Eli täällä on aina kuva jostain eläimestä ja siihen liittyvä tunne. Eli tässä on koira ja sitten siinä on vihastus. Vieressä sivulla tosiaan tunne on aina selitetty. Siitä on esitetty kysymyksiä sen pohjalta voi keskustella. Jokaisen tunteen kohdalla on myös QR-koodi, jonka kautta pääsee kuuntelemaan tunteeseen liittyvän kappaleen. Ja tekijän mukaan kirja sopii hyödynnettäväksi varhaiskasvatuksesta yläkouluun sekä perheille että kasvatuksen kentällä työskenteleville. Eli tunnetaitoja, sitä voi pitää mielessään myös tämän vaihtoehdon. Sitten Sanastajan tarinamatkaopas sanojen metsästäjille.
Se siellä sisältää erilaisia kirjoitusharjoituksia, jotka sopivat peruskouluikäisille ja siitä ylöspäin. Itse en ole sanataiteeseen hirveästi perehtynyt, mutta uskoisin tämän olevan oiva apu sekä opettajille että erilaisten sanataidekerhojen vetäjille. Mukana on muun muassa kopioitavat tarinakirjoituskortit sekä salapoliisin suunnistus, josta voisi hyödyntää helposti myös kirjastoissa. Eli kannattaa vilkaista. Kirjoittajat Pirkko Ilmanen, Markku Karpio, Riika Kotka ja Päivi Lukkarila ovat kirjailijoita, sanataiteen ohjaajia ja pedagogeja, eli tuttuja nimiä myös siellä. Ja sitten vielä nappasin aikuisten puolelta vinkiksi tuon Mitä ihmettä arvoituksellista ryhmätoimintaa. Se sisältää suuren määrän erilaisia mysteeriseikkailuja, ohjeita lautapelien inspiroimiin livepeleihin sekä QR-koodien ja muun digisisällön hyödyntämiseen peleissä. Ja tämä kirja on suunnattu seurakunnan tarpeisiin, joten suurin osa esimerkkipeleistä liittyy jotenkin uskontoon, mutta useimpien pelien rakenteen voi parastaa sieltä itselleen ja omiin tarpeisiin. Eli uskoisin, että sieltä löytyy hyvin vinkkejä ja työkaluja niin perusopetukseen kuin ihan meille kirjastolaisillekin. Eli pistäkääpä muistiin. Noin. Siinä oli tietokirjat tältä erää. Kiitoksia.